ですね。Tulee hakea, tulee hakea, nää tulee hakea ahkena ahneen. Konnossa tinkattu vittu 80. Screen 1, se screen. Ha ha joo, varmaa! Eli se olis kyllä, drop. Joo, tulee droppi. Droppiäkin. Mun info on mennyt pieleen, sano, perustele. Hyvä. Perustele. Isä. No, olis tossakaan olisi perustelu. Kärttystä porukkaa. Isä, mitä vittua sä selität? Kikkiä please, te just tommonen vitu Jonne meininki alkoi saman tien saatana. Nyt ne ukot. Mä olen vittu Indiana vitun Jones! Yes! Nyt vittu sitä rahaa! Nyt sitä vittu helppoa rahaa! Nyt sitä kuuluisaa helppoa vittu rahaa! Nyt sitä kuuluisaa! Yes! Ennenkin tuplaillu! What the fuck? Okay, fuck off! Hi! You're... Oh, okay. Why are you screaming, bro? Because there's someone coming from palace and you didn't say anything. Oh, I'm sorry. So... Who, tell me the info, just like, okay, no, never mind. Info? Okay, here is the info. That's your mic from, man. That is your mic from. No, it's not. Kuvitelkaa, just imagine, you know, a 13-year-old kid on a computer. I'm just fucking cheated, man, I'll be fucking DDoS you. You can't fucker. You're just fucking dissing me in the stream. Oh my god, I will fucking fight you, man. Tulee niin paljon! Ei riitä. Korvakylpä. What?! Vitsi oikeesti se on joku paska. Se on ihan sellainen joku paska. MITÄ?! Ennen uni! Ei ollut Marble Fade! Ei ollu Marble Fade!